Kiitoksia. Ja on ilo tulla tänne avaamaan tätä päivää. Tässä yhdistyy pakolaisten mielenterveystyössä ja yleensäkin mielenterveystyössä tulla tärkeät teemat. Ensinnäkin se, että sairauksien hoitamisen lisäksi kiinnitetään huomioon myös hyvinvointiin ja sen vahvistamiseen. Tämmöinen positiivisen psykologian näkökulma ja terveyden edistäminen. Ja toisaalta sitten tämä antaa tilaa asiakkaalle omana itsenään. Se näkyväksi tulemisen teema on tänä päivänä täällä vahvasti esillä. Ja se on oikeastaan sellainen inhimillinen tarve kaikilla meillä tulla näkyväksi omana itsenään niin itselleen kuin muillekin. Se liittyy identiteettiin ja ihmisarvoon ja itsetuntemukseen, itsehallintaan, pystyvyyden tunteeseen, itsensä toteuttamiseen, joka on myös yksi näistä inhimillisistä perustarpeista, ja omien arvojen ja päämäärien tunnistamiseen. Ja sen lisäksi niin kuin tämä näkyväksi tuleminen on osa sitä, että voi kuulua johonkin, tunnistaa oman taustansa, juurensa ja olla osa yhteisöä, saada hyväksyntää sellaisena kuin itse on ja olla vuorovaikutuksessa muihin omana itsenään ja saada kiintymystä omana itsenään. On eri asia olla kiintymyksen kohteena silloin, kun tulee nähdyksi toisin tai jos halutaan nähdä toisin. Se voi olla ehdollista tai ristiriitasta tai hämmentävää kiintymystä. Ja se on myös osa ihmisen turvaa, että voi olla omana itsenään itselleen ja omassa sosiaalisessa ympäristössään. Mielenterveystyössä tämä on ihan erityisen tärkeä asia. Meidän potilailla on vahva tarve tulla nähdyksi ja kohdatuksi omana itsenään. Ja se on oikeastaan potilaan oikeus ja se on edellytys myöskin sille, että hän voi saada apua, että hän voi tulla autetuksi. Vaikka meillä olisi hyvää tahtoa auttaa potilasta, niin jos hän ei tule kohdatuksi omana itsenään omine tarpeineen, niin voi olla vaikeaa antaa sellaista apua, mistä on hänelle hyötyä. Ja se myöskin on edellytys sillä, että vuorovaikutus toimii auttamistyössä ja että potilas voi olla itse subjektina, aktiivisena tekijänä ja toimijana ja vaikuttajana, jonkinlaisena kokemusasiantuntijana. Hän on itse omien asioidensa paras asiantuntija. Hyvin vahvasti meillä mielenterveystyöhön on tullutkin tämä kokemusasiantuntijuus. Kun me kirjoitetaan erilaisia tieteellisiäkin tekstejä tai oppikirjatekstejä, niin me usein hyödytään kokemusasiantuntijoita. Ja meillä on yksi psykiatrian johtoryhmissä istuu kokemusasiantuntijat mukana suunnittelemassa meidän toimintaa ja kommentoimassa sitä työtä, mitä me tehdään ja miten me johdetaan sitä mielenterveystyötä. Sitten tässä pakolaisten kanssa työskennellessä tietysti erityispiirteinä on se, että on paljon traumatisoituneita ihmisiä ja kun on kerran tai useamman kerran traumatisoitunut, niin on aika iso riski sitten uudelleen traumatisoitua, jos tulee nähdyksi ja kohdatuksi väärin. Ja tällainen kulttuurisensitiivinen lähestymistapa, josta eilen olette kuulleet hyviä puheenvuoroja, niin se sopii oikeastaan ihan kaikille, ei pelkästään pakolaisille tai eri kulttuureista tuleville. Oikeastaan meillä kaikilla on vähän oma kulttuuritaustamme, vaikka elettäisiin ihan samassa yhteisössä. Ja usein vielä sitten mielenterveysasiakkailla on taustalla erilaisissa herkissä kehitysvaiheissa sellaisia kokemuksia, että on tullut nähdyksi ja kohdatuksi väärin. Ja sen takia on erityisen tärkeää, että me tässä työssä annetaan heille sitten tilaa tulla esille omana itsenään sellaisena kuin he on. Ja näkyväksi tuleminen eri ikävaiheissa ilmenee hyvin eri tavoin, että pieni vauva peilaa vanhemman katseesta itseään sitä, että onko hän hyvä vai paha ja onko hän rakastettu. Ja vauva ilmaisee tarpeitaan hyvin suoraan ja tahattomasti. Pieni lapsi sen sijaan sitten muodostaa kuvaa itsestään vähän laajemmin suhteessa ikätovereihin, opettajiin ja tietysti vanhempiin. Ja hän on hyvin luova ja ilmaisee itseään leikin ja taiteen keinoin luovasti, ellei häntä sitten estetä, ellei siinä ole tullut semmoisia ongelmia, jotka estää hänen luovuuttaan. Nuori vastaavasti sitten rakentaa identiteettiään, se on hänen tärkeä kehitystehtävänsä suhteessa ikätovereihin,
läheisiin, vanhempiin, joista pyrkii irtautumaan rakkauden kohteeseen, ympäröivään kulttuuriin jo ja työelämään. Ja nuoren luovuus voi olla hyvin purskahtelevaa ja hän toisaalta hakee sitä itseilmaisuaan, testaa, koettelee identiteettiä ja itseilmaisuaan ja säätelee sitä. Sitten taas aikuinen, hän voisi ajatella, että identiteetti on valmis, mutta ei se oikeastaan ole, että muuttuvassa maailmassa aikuinenkin joutuu jatkuvasti uudelleen rakentamaan identiteettiään. Mä olin äskettäin Delhissä sosiaalipsykiatrian konferenssissa, jossa tutkija Amman sanoi, että oikeastaan nykyihmiset on sellaisia nomadeja, jotka joutuu jatkuvasti paikkailemaan ja rakentelemaan sitä identiteettiä. Hän puhuu semmoisesta tilkkutäkki-identiteetistä. Ja aikuisella sitten taas se itseilmaisu on aika lailla kulttuurin mukaista ja voi vaatia aika paljon työtä, jotta hän pystyisi ilmaisemaan itseään toisella tavalla kuin kulttuurin mukaisin normein. Ja näkyväksi tuleminen taideilmaisun kautta on ihmiskunnalle kautta historian ollut hyvin ominaista ja symbolien muodostus. Ihan yli 30 000 vuotta on ihmiset ilmaisseet itseään taiteen kautta. Ja voisi oikeastaan René Descartesia hieman mukainen sanoakin, että creo ergo sum, eli sen sijaan, että sanotaan cogito ergo sum, ajattelen siis olen, niin voisi sanoa yhtä lailla, että luon siis olen. Ja tämä itsensä toteuttaminen onkin Maslown tarvehierarkian mukaan yksi näistä inhimillisistä perustarpeista, numero 5. Ja Jung luokittelee luovuuden ihan yhdeksi ihmisen perusvieteistä. Muuttuvassa maailmassa luovuus on ihan tämmöinen tärkeä selviytymiskeinokin. Meidän täytyy jatkuvasti oppia uutta, uskaltaa kokeilla uutta, sopeutua muutoksiin ja ratkaista ongelmia ja myöskin sitten toimia rajapinnassa, eri kulttuurien rajapinnassa, vaikka teidänkin työssä. Luovuudelle nämä muutokset ja haasteet voi olla semmoinen stimuloiva tekijä. Paineiden alla ihminen ehkä joutuu hakemaan luovia ratkaisukeinoja, mutta sitten taas toisaalta liian suuri stressi ja uhka voi lamauttaa luovuuden, samoin kuin epäonnistumisen ja virheiden pelko on sellainen, joka tyypillisesti lamauttaa luovuuden. Katastrofeissa ja kriiseissä se voi olla jopa hengissä pysymisen ehto, se luovuus, ja se voi olla ainut keino kokea elämänsä mielekkääksi ja merkityksellisesti silloin, jos kaikki ympärillä hajoaa. Se voi olla myös tärkeä menetyksistä toipumisen voimavara ja kanava tunteille, keino työstää surua. Äärimmäisen kovassa kriisissä luovuuskin voi lamautua, mutta se voi myös uudelleen aktivoitua tai sitten sen voi löytää uudessa muodossansa. Luovuustutkijat itse väittelee siitä, että mitä luovuus oikeastaan on. Sanotaan näin, että luovuus pakenee määritelmiä. Puhutaan isosta C:stä ja pienestä C:stä. Ja se pieni C on arkielämän luovuutta, vaikkapa just sitä ongelmanratkaisukykyä, että kiperään tilanteeseen löytyy jokin keino selviytyä. Ja iso C on ehkä sitten semmoista, joka tulee isommin näkyväksi, vaikka semmoisia jaettuja esteettisiä elämyksiä, mitä vaikkapa taiteilijat pystyy tuottamaan. Taide on oikeastaan kykyä oivaltaa tai synnyttää uusia ideoita, ratkaisuja, toimintatapoja, tuotteita tai sitten näitä esteettisiä elämyksiä. Se on kykyä nähdä toisin ja toimia toisin kuin mitä rutiininomaisesti tehtäisiin. Se on tosiaan tämmöinen inhimillinen voimavara ja ominaisuus, joka ilmenee meissä ihan kaikissa, mutta se ei vaan aina pääse esille kaikissa tilanteissa ja kaikissa elämänvaiheissa samalla tavoin. Se on tuttujen elementtien yhdistelyä uudella tavalla ja kykyä nähdä asioita uudella tavalla ja löytää niistä uusia merkityksiä. Ominaista luovuudelle on tosiaan uskallus kokeilla ja uskallus oppia virheistä. Motivaatio, halu voittaa esteitä, uppoutuminen siihen, mitä tekee. Luovassa toiminnassa on myös ominaista se, että ihminen rakastaa sitä, mitä hän tekee.
Luovuus on myös vuorovaikutusta yksilön ja ympäristön välillä. Ympäristö vaikuttaa paljon siihen, miten luovuus pääsee esille. Ja mikä on ilahduttavaa ja on semmoinen tärkeä asia tässä meidänkin työssä, niin luovuus voi siirtyä myös elämän alueelta toiselle. Jos vaikka jonkun ammattilaisen kanssa luovan harjoituksen myötä saa luovuutensa liikkeelle, niin se voi siirtyä myös sinne arkielämän ongelmatilanteisiin. Taide on jonkinlainen peili yksilölle itselleen ja koko yhteisölle. Se tuo aina pintaan jotain uutta näkyviin ehkä meidän yhteiskunnassa sellaista, mitä muuten ei ehkä vielä hyväksyttäisi tai uskallettaisi nähdäkään. Taiteilijat on aina ravisuttaneet ihmisiä ja kiukustuttaneet ja ihastuttaneet. Salvador Dali on sanonut näin, että jos tietäisin etukäteen, mitä aion maalata, miksipä maalata ollenkaan. Ei se just tästä taiteen yllätyksellisyydestä kertoo. Martin Heidegger puhui siitä, miten taide tuo esille totuuden. Totuus asettuu tekeille taiteeseen. Oscar Wilde puhui siitä, miten taide on sekä vertauskuvaa että pintaa. Että taide oikeastaan peilaakin sitä katsojaansa ennemmin kuin jotain objektiivista todellisuutta. Eli jokainen voi taiteestaan peilata omaa itseään. Taide on myös tärkeä tämmöinen ihan yhteisön kehityksen ja toipumisen voimavara. New York World Trade Centerin terrori-iskussa 2001 yhteisötaide oli tosi tärkeä toipumisen voimavara. Kollektiivisia taideteoksia tehtiin pitkin kaupunkia ja kuvataideterapeutit työskenteli pelastuslaitoksen työntekijöiden ja muiden auttajien kanssa. Auttoivat sekä uhreja että näitä ammattiauttajia. Taide luo yhteyksiä sisäisen ja ulkoisen maailman välille ja eri kulttuurien välille, ihmisten ja aikakausien välille. Se toimii jonkinlaisena siltana. Kulttuuritoiminnalla on paljon tutkittuja hyvinvointivaikutuksia niin fyysiseen kuin psyykkiseenkin terveyteen, yleiseen hyvinvointiin, stressinsietokykyyn ja jopa elossa pysymiseen sillä näyttäisi olevan vaikutusta seurantatutkimusten mukaan. Luova toiminta vaikuttaa mielenterveyteen monin eri tavoin. Se edistää oppimiskykyä ja ongelmanratkaisukykyä, edistää itseilmaisua, tarjoaa erilaisia kanavia vuorovaikutukselle ja just niin kuin mainittiin, kriisistä toipumiselle. Mielenterveystyössä luovaa ilmaisua voidaan hyödyntää ihan tämmöisenä hyvinvointitoimintana, kuten liikunnalla, niin myös taiteella on tosi paljon näitä hyvinvointivaikutuksia. Ja se voi olla tämmöinen tärkeä itsehoidon elementti. Ja myöskin sitten apuna vuorovaikutuksessa me voidaan tarjota ihmiselle erilaisia kanavia tulla näkyväksi siinä vuorovaikutustilanteessa. Vaikka ei oltaisi ammattimaisia taideterapeuttejakaan, niin kannustaisin kaikkia käyttämään näitä luovia menetelmiä mukana ja kannustaisin siihen, että asiakkaat saa ilmaista itseään mahdollisimman monipuolisesti. Sitten on ihan tietenkin näitä varsinaisia luovuus- ja taidepsykoterapiamuotoja, mitkä on omat spesifit tekniikkansa. Yksi tämmöinen sovellus, johon voitte tutustua tästä alla olevasta linkistä, on kuvahaastattelu, jonka keinoin voidaan psykiatrisessa arviossa saada näkyväksi paremmin henkilön suhde itseensä ja tilanteeseensa ja se, miten hän kokee asiat. Ja se voi myös edistää sitä luottamuksellista vuorovaikutusta jossain tilanteissa ja myös sillä voi olla sellainen rauhoittava vaikutus. Mutta tänään me saadaan tosiaan kuulla hyvin kiinnostavia puheenvuoroja ja myös nauttia taiteesta. Ja kannustan käyttämään luovuutta, koska se ei lopu kesken, vaan se vaan kasvaa, mitä enemmän sitä käytetään. Oikein hyvää päivää teille.